Ruotsalaisohjaaja Josef Faresin toinen videopeli A Way Out julkaistaan tulevana perjantaina. Ruotsalais-libanonilainen Josef Fares tunnetaan videopelien maailmassa Haseli Göht Studiosin perustajana ja kehutun Brothers A Tale of Two Sons in pelin 2013 kehittäjänä. Elokuvien ystävät saattavat kuitenkin muistaa Faresin aivan muualta, Josef Fares tuli nimittäin tunnetuksi alun perin juuri elokuvista. Hänen ruotsalaiset komediansa Jalla 2000 ja Kopöps 2003 nähtiin elokuvateattereissa myös Suomessa, ja Fares voitti myös Pohjoismaiden neuvoston elokuvapalkinnon vuoden 2005 elokuvallaan Zozo. Faresin toistaiseksi viimeinen elokuva Balls ilmestyi kuitenkin jo vuonna 2010, ja tämän jälkeen ohjaaja onkin keskittynyt videopeleihin. Tulevana perjantaina ilmestyy hänen toinen videopelinsä lukuisille alustoille julkaistava A Way Out. A Way Out on siitä erikoinen videopeli, että sen pelaamiseen vaaditaan kaksi pelaajaa. Peliä voi pelata joko saman pelikoneen ääressä tai verkon välityksellä, mutta pelaajia on aina oltava kaksi, joista molempien kuvakulmat näkyvät samalla ruudulla. A Way Out on tarina kahdesta vangista, Vincentista ja Leosta, jotka päättävät yksissä tuumin paeta vankilasta. Pelin tarinasta ei ole paljastettu paljon etukäteen, mutta luvassa on ainakin dialogeja lukuisien hahmojen kanssa, vartijoilta piilottelua sekä erilaisia ongelmanratkaisutehtäviä. A Way Outin toisessa pääosassa on ohjaaja Josef Faresin veli, lukuisista pohjoismaisista elokuvista tunnettu Fares. Peli ilmestyy perjantaina PlayStation 4:lle, Xbox Onelle sekä PC:lle, alta näet A Way Outin traileri.